No niin, tervetuloa tänne Kolanille ystävyyden iltaa. Lopettelemaan tätä vuotta ja aloittelemaan uutta vuotta. Tämä on aika semmoinen ihana vaihe meidän elämässä, kun me saadaan jättää ne menneet taakse. Ja saadaan olla Herran edessä kyselemässä ja rukoilemassa häneltä ilmestystä siitä, mitä on tulossa, mitä Herra on valmistanut tulevaa. Eikö ole muuten jännä ajatus sekin, että kun Jumala on ikuinen ja Jumalalle ei ole aikaa, Jumalan valtakunnassa ei ole aikaa, sillä ei ole menneisyyttä, ei nykyisyyttä eikä tulevaisuutta, vaan kaikki on nyt, niin Jumala on antanut meille tänne aikaan ajan. Meillä on aika. Meillä on menneisyys, nykyisyys ja tulevaisuus. Ja se on tosi ihana siunaus. Nimittäin kun meillä on menneisyys, niin me voidaan jättää ne entiset asiat taakse. Jossain tulee piste. Me ei kanneta sitä koko taakkaa aina mukana tuonne tulevaisuuteen asti. Ja me voidaan jättää taakse. Se on mennyt nyt. Entinen on mennyt. Ja katso, uusi on sijaan tullut. Se on tulossa. Se puhkeaa jo taimelle. Ja tänään me ollaan täällä oikein niin kuin korvat höröllää tuonne ylöspäin. Kuulolla, iskä, mitä sä oot valmistanut? Mitä sulla on tulossa meille? Me halutaan tietää, me halutaan kuulla, me halutaan valmistautua, me halutaan olla valmiita. Ja me halutaan, kun me tiedetään, että isällä on pelkkää hyvää. Aina vaan pelkkää hyvää meille. Ja me saadaan olla vastaanottamassa sitä. Eli tosiaan tervetuloa tänne ja tervetuloa myöskin sinne nyt sitten kameran ääreen. Saatte sieltäkin katsella ja kuunnella ja aloitetaan rukouksella. Isä, kiitetään sinua siitä, että me saadaan olla tässä ja nyt sun pyhien kasvoisi edessä, sun läsnäolossa, sun läheisyydessä. Kiitos siitä, että todella Herra, niin sä oot valmistanut meille niin paljon. Kiitos siitä, että olet tuonut meidät tähän hetkeen. Kiitos siitä, Isä, että me saadaan jättää kaikki sun käsisi, mitä Herra meillä on menneisyydessä. Me saadaan jättää se sinulle. Saadaan jättää kaikki taakat sinulle. Saadaan tuoda sulle myöskin kiitosta kaikesta siitä, mitä sä oot tehnyt. Ja kiitos, Isä, siitä, että sulla on paljon enemmän tulossa. Sulla on ihmeellisiä asioita valmistettuna. Asioita, joita me ei osata kuvitella. Jotain sellaista, mitä me ei ole koskaan nähty. Mutta Isä, me halutaan nähdä. Me halutaan olla valmiina. Me pyydetään, että sä valmistat meidän sydämiä. Me pyydetään, että sä avaat meidän hengen silmiä näkemään paremmin kuin koskaan. Meidän hengen korvia kuulemaan enemmän kuin tähän asti. Me pyydetään, että sä oikein annat meille sellaista sydämen ymmärrystä ja viisautta. Isä, me halutaan tietää, me halutaan nähdä, me halutaan, Isä, että sinun tahto tulee, sun valtakunta tulee, Isä, sun tahto menee eteenpäin. Ne kaikki ihanat asiat, mitä sä oot valmistanut, Herra, meille tänne, meidän perheille, meidän seurakunnille, meidän kaupungeille, meidän maalle, Herra, tälle maailmalle, mitä sä oot valmistanut, se tulee. Me halutaan oikein vetää sitä näkymättömästä näkyvin, julistaa Herra, että ne näkymättömät, ne on ne, mitä ei ole, ne on niin kuin ne olisivat. Näkymättömät tulee näkyville. Isä, me halutaan olla sun kanssa valmistamassa ilmapiiriä. Me halutaan avata meidän sydämet, Isä. Aukaise tämä ilmapiiri, että se on täysin avoin, Herra, että sä saat laskea mitä tahansa haluat. Pyhänkin, ota hallintavalta. Ota hallintavalta. Pyhäkin, johda sinä. Tee sinä mitä tahdot. Siunaa jokainen täällä. Ihan jokainen, Herra. Kosketa sydämiä. Siunaa ne, jotka katsoo tätä kameroiden välityksellä. Siunaa, Isä. Paranna, Herra. Jos on sydämen kipua, paranna, Herra, sydämet. Jos on sielun kipua, paranna sielu. Isä, jos on ruumiillista kipua, paranna keho, Herra. Anna terveyttä. Vahvista henkeä.
varusta. Jos on puutetta toimeentulossa, niin anna sinä toimeentuloa. Anna viisautta, miten hankkia sitä. Isä, täytä kaikki tarpeet. Isä, kohtaa ja kosketa. Vaikuta väkevällä tavalla. Isä, me kiitetään enkeleistä. Kiitos, tämä paikka on täynnä sun taivaallista sotajoukkoa, Herra. On suojelevia enkeliä, on sotivia enkeliä, taistelevia enkeleitä, on palvelevia enkeleitä. Kiitos, Isä, että nyt on se hetki, kun me saadaan rynnistää sotajoukkona, sun sotajoukkona, yhdessä taivaallisten sotajoukkojen kanssa. Kiitos, Isä, että sä puet meitä nyt täällä tänään. Kiitos, että sinä puet, Herra. Sä varustat lahjoillasi, sä varustat sun hyvyydellä. Kiitos, Isä, halleluja. Me saadaan ylistää ja palvoa sinua, tuoda sulle kunniaa ja kiitosta. Isä, sä oot yksin Jumala, ei oo toista Jumalaa. Sinulle yksin kaikki kunnia ja ylistys tässäkin hetkessä. Jeesus. Katso, kuinka tervetullut sinä olet tänne. Juuri sinä olet tervetullut Isän syliin ja Isän kotiin. Herra, me kiitetään siitä, että sä tuut ilmestymään täällä meidän keskellä tänä iltana, koska me ei uskota, Herra, mihinkään kaukaiseen Jumalaan, vaan me tiedetään, että sinä olet meidän Isä. Herra, sä olet meidän Isä ja me ollaan sinun lapsiasi. Herra, me ollaan tultu sinun kotiin. Herra, me ollaan osa sitä kotia. Ja Isä, mä vaan vapautan sun enkelit palveluksen työhön nyt, Herra, tätä hetkeä varten. Herra, me tiedän, että sä haluat ilmestyä voimallisesti ja sen takia, Isä, me tällä hetkellä keskitytään sinuun, Jeesuksen kautta Isään. Nyt me suljetaan ne fyysiset silmät ja kaikki se, mikä täällä konkretiassa meitä sitoo. Me murretaan vihollisen vallat ja me kielletään sitä häiritsemästä kenenkään ajatuksia. Mä kiitän, Isä, siitä, että meillä on mielenlinnakkeet murrettu. Herra, me katsotaan sinuun ja nyt mä aktivoin teidän hengelliset silmät näkemään sen enkelimäärän ja ottamaan vastaan sitä, mitä Isä aikoo tänä iltana puhua tulevalle vuodelle Jeesuksen nimessä, että korvat kuulee ja silmät näkee, hengen korvat ja hengen silmät. Sinun henkiruumiisi saa tänään kasvaa. Sinun hengellinen uudesti syntynyt luomuksesi saa tänään joko syntyä tai kasvaa. Isä, Jeesuksen nimessä, sinun tuntemisessa, Jeesuksen nimessä, Herra, me vapautetaan meidän sydämemme vastaanottamaan sitä, mitä sinä tänään meille annat. Herra, koska sulla ei ole mitään esteitä, niin me, Herra, kurottaudutaan sen tason mukaan, mikä kullakin on, niin älä katso ympärillesi, vaan ota vastaan se, mitä Isä tänään juuri sinulle puhuu, mitä hän sinulle tänään antaa, koska katsomme, mennään eri ilmestyksen tasoilla ja toinen näkee jo enemmän ja toinen vasta siristelee hengellisiä silmiä auki, niin älä ihmettele, vaan ota vastaan, koska Isä haluaa koskettaa sinua ja hän haluaa, että sä koet olevasi turvassa tässä hetkessä, koska turvallinen mieli ja turvassa oleva sielu pystyy vastaanottamaan sitä, mikä Jumalalta tulee. Jumalalta tulee. Kiitos, Isä, siitä, että me ollaan tässä nyt valmiina, Herra, sinun kohtaamiseen. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Ja jos et sä ole vielä tehnyt uskonratkaisu, jos et sä vielä ole ottanut Jeesusta sinun sydämeesi, niin katso, se on turvallista, se on parasta, mitä sinä voit tehdä. Sä voit pyytää, että Jeesus muuttaa sinun sydämeesi asumaan. Ja katso, sinä synnyt sillä hetkellä uudesti. Sen jälkeen sä et ole enää se vanha, vaan sä olet uudesti syntynyt uusi luomus. Ja sen jälkeen Isä tuntee sinut vain Jeesuksen mukaan. Sinä olet täydellinen. Uudesti syntynyt henki meissä on aina vanhurskas ja täydellinen. Ja Herra, me kiitetään siitä, että tänä iltana me saadaan jokainen kasvaa. Herra, tänä iltana, Isä, me ollaan eri-ikäisiä, niin Herra, me kasvetaan sen ikäkauden mukaan, missä me ollaan. Mutta suuret on tulossa. Ja Herra, mä profetoin sitä, että nyt jokainen, joka on valmis näkemään, niin näkee, että suuret on ovella, että suuret on tulossa. Herra, että suuret on tulossa. Ja se ei ole niin kuin me ollaan ennen ymmärretty. Herra, se ei ole niin kuin me ollaan ennen ymmärretty. Isä, mä kiitän siitä, että sä valmistat meidän sydämiä, Herra, näkemään jotain sellaista, mitä ei vanha mieli tai lihan mieli voi edes käsittää. Jeesuksen nimessä. Herra, me tässä
tässä hetkessä tunnustetaan meidän sydämemme halua nähdä taivaallisiin. Nähdä, Herra, olemattomat niin kuin ne olisivat. Nähdä, Herra, olemattomien asioiden tulevan näkyviin tänne fyysisessä. Me halutaan nähdä ne, mitkä hengessä on tätä aikaa. Herra, miten ne tulee näkyviin täällä fyysisessä. Isä, avaa meidän silmät. Avaa, Herra, näkemään se enkelimäärä. Paranna, Herra, meidän sisäiset haavat, jotka estää, Isä, näkemästä ja tuntemasta sinua. Jeesuksen nimessä, Herra, sä et kulje kenenkään ohi. Tee itsesi todelliseksi tänä iltana, niin että yliluonnollinen näyttää yliluonnolliselta, niin että meistä lähtee Jeesuksen tuntemisen tuoksu, että sinä tunnet Jeesuksen ja kuka vain on sinun ympärillesi, tuoksu tulee hänelle, että he tuntevat sen Jeesuksen meissä. Jeesuksen meissä. Herra, me luovutetaan se oma yrittäminen. Me luovutetaan se oma parannuksen teko. Lihassa parannuksen teko, mitä ei ole olemassakaan. Me luovutetaan nyt ne uskonnolliset oppirakenteet. Me luovutetaan, Herra, ne, miten meitä on opetettu. Herra, sellaisella kirjaimella, mikä on kuolettanut. Herra, sä et ketään siitä syytä, vaan sä sanot, että sä tuot uuden tason. Hengen, mikä tekee eläväksi. Hengen, mikä kuolettaa sen lihan. Hengen niin, että se näkyy, että se on Jeesuksen vanhurskaus meissä, eikä meidän oma tekopyhyys ja oma vanhurskaus. Mikä on saastainen vaate sun edessä. Ja se on, Isä, se, mistä tämän kansan pitää tehdä parannusta. Herra, siitä oma hyväisyydestä ja oma vanhurskaudesta, missä me kuvitellaan, Herra, että toinen voi olla toistaan parempi. Ei hengen maailmassa ole mitään mittareita. Meidän täytyy tietää, mikä on Jeesuksen mieli, Kristuksen mieli. Miten Jumala ajattelee? Miten Jumala ajattelee? Oppia tuntemaan Kristuksen mieli ja kasvaa tämän mielen tuntemiseen. Ajattelemaan niin kuin Jeesus ajattelee. Hän ei ajattele niin kuin ihminen ajattelee. Hänellä ei ole mittareita niin kuin ihmisellä on mittarit. Hänellä ei ole syyllisyyttä niin kuin ihmisellä on syyllisyys. Jeesus, mä anon tälle kansalle ja tälle maalle Kristuksen mielen tuntemista. Herra, niiden syvyyksien näkemistä, Herra, mitkä yhteyden kautta on nähtävissä. Herra, siellä missä on yhteys, Herra, siellä me opitaan tuntemaan Kristuksen rakkauden, Herra, kaikki rakkauteen juurtuneina. Me opitaan tuntemaan, Herra, sinun syvyytesi, leveytesi, pituutesi ja korkeutesi. Herra, me luetaan kaikki turhaksi sun tuntemisen rinnalla. Jeesus, Jeesus. Jeesus, olkoon se pieni tai iso se tulimeiksi, mikä palaa. Tänään se, Herra, kasvaa. Tänään sä annat sen roihuta. Koska se on sopiva juuri tälle päivälle. Katso itseäsi nyt Jeesuksen silmin. Silloin sä olet aina paras. Koska ei ole kuin yksi sinä. Ja Jumala rakastaa juuri sinua, ettei yksikään hukkuisi. Herra, kiitos tästä vuodesta. Herra, kiitos tästä yhteydestä, Herra. Mä kiitän, Herra. Sä oot näyttänyt niin kuin tänä vuonna, Herra. Sä näytit mulle tässä joulun aikoina niin kuin nyt ensi vuodelle niin kuin sellaista kuvaa valtavasta sellaisesta ruusumerestä ja sen takia mä pyysin, että tuu tanssimaan tämän ruusulipun kanssa tänne, koska mä yhtäkkiä näin niin kuin sain katsoa sellaista valtavaa, kukoistavaa ruusumerta, mikä oli täynnä myös muitakin kukkia. Siellä oli erilaisia kukkia, erilaisia kukintoja, erilaisia hedelmiä. Mä kiitän, Herra, siitä, että on kukoistuksen vuosi, tämä vuosi 2023. Me puhutaan sen päälle, että se on kukoistuksen vuosi. Se, mitä Herra haluaa antaa meille vuonna 2023, on kukoistus, moninkertaistuminen, uuden syntyminen Jeesuksen nimessä, kukkaan puhkeaminen Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, Herra, siitä, että me julistetaan kaikkien näiden maallisten olosuhteiden päälle sun kukoistuksen vuotta 2023, sun kukoistuksen vuotta.
kautta. Kiitos Herra niistä jokaisesta kukinnosta, jokaisesta hedelmästä, jota me tullaan näkemään, jota on kylvetty niin kuin sellaisina aikoina, että me ei olla nähty mitään muuta kuin sumua ja multaa ja sellaista niin kuin mitään, ei mitään. Ja me ollaan uskossa kylvetty ja me ollaan laitettu niitä siemeniä ja me ollaan siunattu ja me ollaan rukoiltu ja nyt Herra antaa kasvun. Herra antaa sen läpimurron niin kuin vuonna 2023. Mä kuulen Herran sanovan, että kukoistuksen vuosi, ihan täydellinen kukoistuksen vuosi. Kiitos Herra, että ne läpimurrot, joita me ollaan odotettu monessakin asiassa, niin tulee näkyviin täyteen kukkaansa, mutta on nuppuja myöskin ja on uutta kasvua, on uusia niin kuin sellaisia versoja, mitkä kasvaa, mutta on myös täyteen kukkaan puhjenneita kukkia. Kiitos Herra, että me saadaan julistaa sitä kaiken koronan, kaiken talouskriisin, kaiken Ukrainan sodan, kaiken niin kuin tämän epävarmuuden, kaiken pimeyden päälle. Me julistetaan, että me ei olla tästä maailmasta, vaan me ollaan sun maailmasta, Herra. Me ollaan Jumalan valtakunnasta ja sieltä käsin me julistetaan kukoistuksen vuotta, vaurauden vuotta Jeesuksen nimessä, uuden syntymisen, moninkertaistumisen vuotta Jeesuksen nimessä, enenemisen aikakautta Jeesuksen nimessä, kirkkauden laskeutumista tähän maahan Jeesuksen nimessä aivan uudenlaisella tavalla vuonna 2023 Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Kiitos Herra, mitä sä oot varannut. Herra, kiitos. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos niistä ruusuista. Kiitos niistä, mitkä ne on kasvanut niissä olosuhteissa. Se on ottanut aikaa, se on vaatinut työtä, se on ollut monenlaista. Herra, mutta että me saadaan nähdä sen poninainen kukoistus. Herra, kiitos. Ja kiitos siitä, että jokainen uskaltaa olla se kukka, joka hänet on niin kuin luotu. Ja uskaltaa aueta sellaiseksi kukaksi, joka hänet on luotu Jeesuksen nimessä. Mä kiitän, että ne on niin kuin kansallisia, valtavia peltoja, jotka aukeaa. Ja ne on myös alueellisia peltoja, jotka aukeaa, mutta ne on myös yksittäisten ihmisten elämissä olevia kukintoja, jotka aukeaa Jeesuksen nimessä ja tekee paljon siementä, paljon hyvää hedelmää Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Sä näytit, että meillä on lupa puhua talousvirtoihin Jeesuksen nimessä. Sä näytit talousvirrat tämän maan päällä, tämän maailman päällä olevat talousvirrat, jotka on kuin sää, ikään kuin sää, samanlainen. Ja me saadaan puhua mistä tahansa, mihin sä Herra näytät, niin niiden talousvirtojen puhkeamista. Ja mä julistan tähän maahan Jeesuksen nimessä. Mä julistan Suomen maahan taloudellista läpimurtoa, että Suomen maa tulee kukoistamaan kaiken tämän keskellä. Jeesuksen nimessä. Mä julistan kaiken tämän pimeyden päälle taloudellista läpimurtoa Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Ja me tullaan näkemään jotain sellaista, että se on täysin vastakohta sille, mitä nämä uutiset ja muut kertoo. Ja kun se tulee Jumalan valtakunnasta, se on täyttä sulaa hyvyyttä, joka vuotaa meidän päälle. Ja me saadaan uskoa siihen. Ja me ei tarvitse katsoa näihin olosuhteisiin Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, mä käsken niitä rahavirtoja kääntymään sieltä, mistä sinä ne käsket kääntymään, kohti tätä maata, kohti meidän koteja, meidän perheitä, meidän seurakuntia, meidän palvelutöitä, Jeesus, sinne, minne sinä haluat Jeesuksen nimessä. Mä käsken ja mä puhun niille Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Kiitos Jeesus sun kukoistuksesta, tästä kukoistuksen vuodesta. Sanat tälle vuodelle on kukoistus. Tuossa viikolla kyselin Herralta, että mitä Herra haluaisi niin kuin antaa tälle illalle ja mitä hän haluaa meille näyttää ja halusiko hän nyt jotain ilmoittaa. Mietiskelin siinä sitten samalla muutamia asioita, mitä mä niin kuin vähän ihmettelin, että miten Jumalan valtakunnassa tapahtuu näin, että mikähän näiden tarkoitus, miten noi on noin voinut mennä. Nuo jutut ja sitten mulle nousi mieleen ja henkeen sellaista jotain, mitä mä olin lukenut tuossa nyt vuoden aikana, kun me julkaistiin syksyllä tämä uusi kirja, Uusi aikakausi. Australialainen profeetta Lana Wavser on kirjoittanut sen kirjan, mitä tuolla on tuossa eteisessä, niin mä luin siitä nousi mulle tämmöinen kohta, että Jumalahan puhui hänelle, että Jumala tulee tekemään asioita sellaisella tavalla myös, että me, jos me ei olla tarkkoja hengessä ja kuulolla, niin me ajatellaan, että tämä on vihollisesta.
Tämä ei ole Jumalasta, vaan tämä on vihollisesta. Eli Jumala tekee semmoisella tavalla, että meistä näyttää, että se on vihollisesta. Ja Jumala kutsuu meitä niin kuin nyt myöskin tulevaisuudessa ja tulevana vuonna ja nyt niin olemaan tarkkana hengessä ja hänen läsnäolossa ja kyselemään, että Herra, mitä tämä on, mistä tämä on ja ymmärtämään. Hän haluaa antaa meille ymmärrystä, että hän tulee toimimaan ihan eri tavalla, myös aivan eri tavalla kuin mitä hän on aikaisemmin toiminut. Ja sitten mä mietin, että no mitä Raamatussa sanotaan tästä asiasta. Ja muun muassa muistin siellä ihan Raamatun alkulehdillä, kun israelilaiset oli Egyptissä sorron alla ja sitten Jumala lähti siirtämään heitä Mooseksen johdolla pois. Ja Jumala lähetti Mooseksen sinne Faaraon luokse puhumaan, että päästä minun kansani. Ja Faarao sanoi, että en päästä. Ja Jumala antoi vitsauksia. Niin siellä sanotaan tällä tavalla, että Jumala paadutti Faaraon sydämen. Eli kun me ajatellaan, että Jumala halusi, että Israel lähtee Egyptistä, niin sitten kun Faarao ei päästänyt, niin me ajateltaisiin helposti, että no sehän on vihollinen, joka vaikuttaa, että Faarao ei päästä. Mutta siellä sanotaan, että Jumala paadutti Faaraon sydämen. Se tuli Jumalalta, että Faarao ei päästänyt, vaikka se näyttää vihollisen teolta. Ja minkä takia Jumala teki näin? Siellä sanotaan, että koska Jumala halusi näyttää sekä Faaraolle että Egyptin kansalle, että israelilaisille, että hän on Jumala. Millainen hän on, kuka hän on ja mitä hän tekee. Ja Jumala haluaa tänä päivänä näyttää omilleen ja hän haluaa näyttää myöskin Egyptille, eli ihmisille, jotka ei vielä tunne häntä, että Jumala on, hän elää. Kuka hän on, millainen hän on, mitä hän tekee. Hän tulee tekemään asioita, joita me ei osata nyt edes kuvitella ja joita me ei ehkä äkkiä lihassa osata ajatella, että tämä tulee Jumalalta. Mutta hän kutsuu meitä siihen, että nyt valmistautukaa ja avautukaa hengessä niin, että olkaa tarkkoja, olkaa kuulolla, kyselkää, mistä tämä tulee. Jumala, tuleeko tämä sinulta? Mitä sä oot tekemässä? Me halutaan olla mukana tässä. Näytti, miltä näytti. Se, mikä on sinusta, me halutaan olla siinä mukana ja mennä eteenpäin, että sun kunnia tulee näkyviin. Jumalan kunnia tulee näkyviin. Jumalan teot. Ja hän tekee sellaisia ihmeitä, sellaisia asioita, että niitä ei ole ennen tehty. Joka sen kuulee, sen korvat soi. Meidän silmät ymmyrkäisinä tullaan katselemaan, että valtava, mitä Jumala tekee. Valtavia rukousvastauksia, valtavia asioita. Ylistys olkoon Herralle. Olkaa vapaat jakamaan tässä. Täällä on muutamat, jotka on varautunut siihen, niin tulkaa tänne sitten jakamaan, mitä Herra on teidän sydämelle antanut. Mutta jatketaan yhdessä. Sä oot Jeesus pyhä ja me ollaan myös pyhiä Jeesuksen kautta. Me ollaan hengen siemenestä synnytty, me ollaan synnytty uudesti Kristuksen kautta. Ja me ollaan lupauksen lapsia. Jumalalla on meille lupauksia. Ja mä näin eilen sellaisen kuvan tuosta tuhlaaja lapsenpojasta, joka tuli sieltä. Ja hänet taas niin kuin annettiin sinettisormus, puettiin uudesti ja uhrattiin se karitsa. Eli Jeesus uhrattiin sen pojan puolesta, koska hän tuli isän luokse takas. Ja hänelle annettiin takaisin se auktoriteetti, se niin kuin lupaukset, mitä hänellä oli. Ja kaikki tällaiset lahjat, mitä hänellä on varattu, mä uskon, että me mennään tähän vuoteen, mutta myös tämä vanhempi veli, se oli siellä katkeroituneena ja ilman iloa ja oli orjuudessa, palveli kuin orja isää, niin hänetkin halutaan vapauttaa tänään. Meillä on molemmat puolet voi olla meissä, että me ollaan niin kuin sinne ehkä niin kuin menty
me ollaan ehkä uskossa, mutta me voidaan olla tuhlaajapoikia. Me ei tehdä sitä kutsua, mitä Jumala on meille tehnyt. Tehdä niitä tekoja, mitä Jumala on meitä kutsunut tekemään. Ja Jumala haluaa, että me ollaan myös auktoriteeteille, kunnioitetaan heitä ja mennään heidän alla ja kasvetaan siellä, että me ei lähdä niin kuin sooloilemaan sinne. Ja jos Jumala on meille antanut jonkun auktoriteettiasemansa olevan, niin meidän tulee nöyrtyä sen alle ja kasvaa siellä. Mutta Herra näyttää sit, koska on aika lähteä niin, koska jos me mennään hengellisten periaatteiden mukaan, niin Jumala antaa siunauksen. Mutta meidän tulee myös kuolla tälle vanhemmalle veljelle, jolla oli se suorittaminen, joka usko, että mä niin kuin omilla suorituksilla kelpaan ja en kelpaa. Me ei kelvata niillä omilla lihan teoilla enää Jumalalle, vaan me ollaan hengestä syntyneitä. Me ollaan niitä lupauksen lapsia ja nyt on se vuosi, aika ottaa ne lupaukset, ottaa se hengen siemen ja elää hengestä käsin ja nähdä, mitä on se, kun Jumala tulee siihen mukaan ja alkaa tapahtua niitä hengen asioita, että ne lupaukset täyttyy. Mulle Jumala on puhunut sitä, että ihmeet ja merkit tulee seuraamaan, kun sä julistat. Niin mä otan tämän lupauksen vastaan ja mä tulen näkemään niitä Jumalan tekoja, kun mä nöyryn, menen niiden auktoriteettien alle ja mä niin kuin myös niin kuin luovun siitä sellaisesta itse niin kuin ansaitsemisesta sinne armon alle. Ja armosta käsin me voidaan kasvaa, sillä armo meitä kasvattaa, vie eteenpäin tulevanakin vuonna. Ja me halutaan tarttua tähän lupauksiin. Ja meillä on jokaiselle omia lupauksia, mitä Jumala on puhunut. Mä julistan, että ne lupaukset saa tulla ja täyttyä Jeesuksen nimessä. Että hän saa avata niitä tulevana vuonna Jeesuksen nimessä. Että saa lupauksia täyttyä. Ja myös lahjoja saa virittyä palavaksi Jeesuksen nimessä. Että sieltä taivaallisista saa avautua ovet, ja jota kautta saa niinku kulkea ne hengen virrat meidän elämään. Meidän perheen elämää, meidän kaikkialle, missä me ollaan ja vaikutetaan, niin me saadaan nähdä, että henki johdattaa meitä. Joo. No niin, kiitos Isä. Mä noustos vaan, että me saadaan Isä tulla sun pyhien kasvojen eteen ja katsoa Isä sun kasvoja, peittämättömiin kasvoja, muuttuu sen saman kuvan kaltaiseksi. Niin kuin Isä sä oot ja sä muutat meitä tässä hetkessä. Saadaan polvistua Isä sun eteen, joka oot pyhä, joka oot niin pyhä. Ja tulla sun eteen. Ja sä saat muuttaa meitä siihen, millaiseksi meidät on luotu. Jeesus sun nimessä. Vaan kiitetään. Kiitetään Isä sinua tässä hetkessä. Tullaan sun eteen, pyhä Jumala. Kiitetään sun hengen läsnäolosta. Kiitos Isä. Kiitos, että sä muutat meidän sydämiä nyt. Kiitos, että sä läpäset meidät. Kiitos, että sä läpäset meidät tänään. Ja sä nostat meidät uuteen, koska me tullaan sun eteen. Ja sun henki muuttaa meitä. Ja sä oot janoinut sitä, että sä saat muuttaa meitä. Ja sä teet sen työ meissä. Kiitetään. Ja annetaan sulle kunnia. Kiitos sun hyvyydestä. Kiitos sun rakkaudesta. Kiitos Jeesus sinusta. Kiitos, että me saadaan ottaa vastaan sun hyvyyttä. Jeesus sun nimessä. Kiitos, pyhä henki, että sä oot täällä. Ja kiitos, että jokaista meitä siunaat. Kiitos, että jokaista kosketat. Ja vaan kiinnität meidän ajatukset, Isä, sinuun. Niin, että me saadaan nähdä vaan, Isä, se, miten sä katot meitä, mitä sä oot varannut meille. Irti olosuhteista. Irti siitä, mikä maailmaa sitoo. Kiitos, että sä teet sen henkes kautta, että me saadaan kulkea siinä hengen voimassa, niin kuin sä oot tarkoittanut meidät kulkemaan. Jeesuksen nimessä saadaan puhua, Isä, sun hengen voima ja vahvistus jokaiselle. Sä annat meille voiman kulkea sun teitä, kulkea sun suunnitelmissa.
kulkea sun ohjauksessa, kulkea siinä uskossa, mikä näkee vaan niin kuin sun näkymät, katsoo sinne yliluonnollisiin ja luottaa ja tietää vaan, että sä iso ohjaat joka päivä. Annetaan kunnia vaan isä sulle ja kiitetään. Kiitetään sun läsnäolosta tänään. Kiitetään, että saadaan etsiä sun kasvua. Kiitetään, että saadaan avata sydämet sulle. Kiitos, että sä saat puhdistaa meitä. Muokata meidän sisintä. Putsata kaikesta, mikä sä haluat putsata meistä pois. Kaiken sen ylpeyden, kaiken sellaisen, mikä on meidän omaa. Kaiken sen lihallisuuden niin, että sun henki saa vaan tulla. Jeesuksen nimessä. Tulkoon se muutos jokaisen kohdalle. Tulkoon sun hengen teot meidän kautta esiin. Jokaisen kohdalla. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos, että saadaan antaa elämä sulle, kaikki sun käyttöön, niin että sä saat elää meidän kautta. Amen. Amen. Mahtavia juttuja. On ollut mahtava profetia ja mahtava ilta ja kaikkea. Ja nyt tässä alkaa 1,5 tunnin saarna. Tämä kestää 2 minuuttia. Älkää lähtekö nyt ihan vielä pois. Tässä on puhuttu hyviä juttuja tai hyviä asioita, mitä Herra on puhunut pitkin aikaa muitakin. Ja Herra puhui tässä vähän aikaa sitten myöskin, me oltiin pastoritiimin kanssa koolla, puhui siitä, että eihän se maanviljelijä pui koko ajan sitä samaa juttua, vaan jauha paikallaan, vaan jossain kohtaa tulee stoppi ja jatketaan matkaa eteenpäin. Ja nyt on aivan selvästi niin kuin muutosten aika jokaisen kohdalla. Et Jumala saattaa puhua yllättävissä paikoissa niin isoja juttuja, niin isoja asioita, että me ei olla edes todella valmistauduttu siihen. Mooses oli erämaassa paimentamassa lampaita ja hän oli siellä ollut 40 vuotta. Pitkä aika, todella pitkä aika. Mutta vanha 3.3 käännös sanoo, että hän meni erämaan tuolle puolen. Eli se erämaa oli jäänyt jo niinku taakse. Ja yhtäkkiä tuli tulet sinne pensaaseen. Jumala puhui siellä, että se muutos voi tulla, että meitä on kasvatettu, koulutettu, käyty läpi asioita, niin muutos ja tuli voi syttyä yhtäkkiä. Meidän täytyy olla valmiita ottamaan vastaan. Että niin kuin tuntuu, että ei tästä tule mitään, että tämä on ihan samaa jauhamista koko ajan, niin kuin se maanviljelijäkin. Mutta viimeinään se lopetti jauhamisen ja lähti menemään eteenpäin. Et mekin ollaan päästy sinne erämaan tuolle puolen. Jumala käski Moosesta siinä palavan pensaan ääni puhui sieltä. Jumala puhui sen Moosekselle, että ota kengät pois jalastasi. Eli nyt lopetetaan ne omat työt ja astutaan niihin Herran hommiin ja Herran töihin. Mennään pyhässä hengessä eteenpäin. Kohdataan sitä kautta, että siinä omassa voimassa me emme päässeet niin kuin menemään, tekemään niitä asioita, mihinkä Jumala on kutsunut. Me ollaan paimennettu lampaita, me ollaan tehty niitä kotiaskareita, taikka mikä se sitten on kenelläkin ollut. Mutta Herralla on paljon enemmän varattuna. Jaakob. Tiedätte kuka on Jaakob? Oli sattumalta pysähtynyt yöpymään paikassa, missä Jumala päätti ilmestyä.
Jaakob oli lähti Beer-Sebasta mennäkseen Haaraniin, niin hän tuli eräseen paikkaan ja yöpyi siellä ja hän vaan niin kuin tavallaan sattui sinne paikkaan omasta mielestään. Mutta Jumala oli päättänyt ilmestyä siellä paikassa. Jaakob ei tajunnut, että hän onkin Herran voimassa voitelussa tavallaan niin kuin sillä oikealla tiellä, minkä Jumala on hänelle jo suunnitellut. Yhtäkkiä hänen luonaan seisoi Herran enkeli, minä, Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala, tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Sinun jälkeläisesi on oleva yhtä paljon kuin maan tomua. Sinä levittäydyt länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään. Sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki maan sukukunnat. Otetaan se siunaus vastaan ja hyväksytään, ajatellaan, tai kun otetaan vastaan ja pidetään siitä kiinni. Et joskus kuulee, kun puhutaan, että Jumalahan on kaikkialla läsnä oleva. Onhan Jumala joka paikassa. On. Mutta hän sanoo, että menkää sinne, missä minä ilmestyn. Me Annelin kanssa ollaan rukoiltu monet vuodet, monina vuosina samoja juttuja. Herra, johdata meidät sellaiseen paikkaan, missä sinä ilmestyt. Ja me on saatu käydä monissa erilaisissa paikoissa, erilaisissa konferensseissa, erilaisissa Suomessakin erilaisissa tilaisuuksissa, missä Jumala on voimallisesti ilmestynyt. Sehän on meidän omasta halusta kiinni, halutaanko me etsiä niitä paikkoja vai ajatellaanko, niin kuin meille sanottiin, kun me käytiin Torontossa, me käytiin jossain farkkukaupassa, sieltä aika paitakauppa, mikä se oli. No joo, se oli vähän hyvään tarpeeseen tuli vaatteet. Niin siellä myyjä sanoi, että no onhan se Jumala joka paikassa, että minkä takia nyt sieltä Suomesta tänne asti pitää tulla. Juuri sen takia me tulimme, että Jumala saa ilmestyä ja ilmestyy kanssa. Ja eikä ollut meistä kiinni, hän oli sen päättänyt tehdä jo aiemmin. Se on Jumalan suvereeni tulo. Jumala kun tulee, niin se on suvereeni ja sä et voi itse sitä puristamalla saada niin kuin aikaiseksi. Kun olet oikea aika oikeassa paikassa, anna Jumalan johdattaa sua, niin kuin Jaakobia. Hän oli niin sanottu, se on opetuskin joskus annettu, että perhosvoitelu. Hän ei ole oikein tiennyt, että kun hän nyt menee hengen, hänelle piti mennä Haaraniin, niin oho, Jumala ilmestyi ja aika voimallisesti. Mutta se ei ole Jaakobilkalla ollut silleen, että kunhan nyt johonkin lähtee, vaan hänellä oli suunnitelma, mihin mennä, ja Jumala päätti ilmestyä sillä retkellä. Paikasta tuli Peettel. No, kaikilla välttämättä ei ollut halua seurata Jeesusta, mutta Jumala kun näki potentiaalin, niin hän tuli Damaskon tiellä Sauluksen kohdalle ja heitti hänet pois hevosen selästä ja hänestä tuli Paavali. Ja siinä tilanteessa Paavali muuttui täysin. Jumala ilmestyi suvereenisti. Ja tiedätte, olette lukeneet, mitä Paavali teki sen jälkeen. Että se ei Jumala odottaa sitä, että me ollaan kuulolla, että mihin me mennään. Me ollaan rukoiltu, että tänne tulee juuri ne ihmiset, ketä täällä on nyt tänään. Ketä täällä on tänään? Veljet Lappeenrannasta. Kiitoksia. Siunausta. Halleluja, sanomme. Terveisiä Lappeenrannasta. Kiitoksia kovasti, kyllä. Nyt tämä saarna alkaa päättymään. Aika alkaa loppumaan. Mutta tänään tuossa Annelin kanssa rukoiltiin ja siinä oli kielillä puhuttiin ja sitten selitys siihen, että mitenkä Jumala on tuonut meidät tällaiseen pisteeseen. Mä suunnilleen puhun sen profetian, miten se tuli siellä meillä tänään kotona. Jumala on tuonut meidät tähän pisteeseen.
Minä olen antanut teille kaiken. Mä puhun nyt teille, kaikille meille. Minä olen valmistanut teitä, te olette minun palvelijoitani, niin minä ohjaan ja johdatan teitä. Älkää epäilkö, älkää arkailko, vaan painukaa eteenpäin. Huomatkaa, painukaa, painakaa eteenpäin. Minä katson teidän puoleenne, te ette voi erehtyä, te viette asioita eteenpäin, viette minun valtakuntaani eteenpäin. Te saatte olla siunauksena tälle maalle, te saatte olla siunauksena tänä päivänä. Täällä olevat ihmiset kuulevat minun sanojani, minä puhun ihmisten kautta täällä. Minä puhun teidän kauttanne, minä valmistan omaa kansaani ottamaan vastaan sen, mitä minä olen valmistanut. Eli tämä on niin kuin koko ajan sitä valmistautumista. Minä annan teille asioita, minä rakennan seurakuntani, minä olen muuttava seurakuntani rakennetta. Tämä oli aika yllättävä. Minä olen muuttava seurakuntani toimintamallia. Nämä on isoja asioita. Ei jauheta sitä samaa juttua eteenpäin. Minä olen tekevä uusia asioita. Älkää katsoko ihmisiin, katsokaa minuun ja minä sen teen. Tämä on ollut tosi vaikeaa olla katsomatta ihmisiin, että mitähän nämä toiset sanoo tai mitähän nämä toiset tuumailee tai jotain muuta. Katsokaa minuun, minä rakennan oman seurakuntani, minä olen valmistanut ihmiset palvelemaan, te saatte nähdä pian asioiden muuttuvan. Jumala on valmistanut meitä, ketä meitä täällä on. Jumala on valmistanut meitä ottamaan vastaan, viemään asioita eteenpäin. Ihmiset janoavat minua, he katselevat nyt jo, siis maailman ihmiset. Ihmiset janoavat minua ja katselevat nyt jo hädissään minua. He eivät tiedä, mitä tuleman pitää. Samahan se on meillä itselläkin. Emme kaikki tarkalleen tiedetä, mitä on tulossa. Minä olen valmistanut teille kaikki valmiiksi. Kunnioittakaa. Tärkeä pointti. Henkilökuntaanne. Kiitos Herralle. Vahva sana. Kunnioittakaa henkilökuntaa. Kaikkia työntekijöitä arvostakaa. Tämä on tiimityötä. Tästä ei pysty itsekseen tekemään yhtään mitään. Mä kävin hirven metsästyksessä metsällä ja siellä sain ammuttua hirven ja sitten siitä otettiin valokuva. Tai kun munkin kameralla otettiin. Ja mä näytin sitten tuolla hankkijan liikkeessä sitä kuvaa, että kun olin sieltä käynyt ostamassa vaatteita, sitten metsästysvaatteita, niin se pomo siellä sanoi, että saaks mä tää kuva? Tässä on ihan valtava. Saaks mä tää kuva? Saaks mä käyttää tätä kuvaa? Ne otti omaan mainokseensa sen kuvan. Hallelujaa. Sitten sen jälkeen, kun mä menin sinne porukoiden kanssa uudestaan, niin mä sanoin, että me päästiin hankkijan mainokseen. No sinähän siellä olit. Mä sanoin, että mä en ole ilman teitä ampunut yhtään hirveä, koska se on porukka homma. Se on tiimillä tehdä tätäkin hommaa. Aika tyhjältä tuntuisi, jos olisin yksin. Joo. Ei sen puoleen, meitä on Stefania, Anneli ja minä ja Harri rukoiltu täällä. Meitä on muutama henkilö ollut, ketkä on tiistaisin käyty rukoilemassa. Koko ajan täytyy tulla tänne. Meitä ei monta ole ollut täällä, mutta Jumala on ollut meidän kanssa. Ja se on johtanut, että tekin olette täällä nyt. Yksi syy. Vielä ihan muutama sana. Minä olen valmistanut teille kaikki valmiiksi. Kunnioittakaa henkilökuntaanne, tiimienne. He ovat minun asettamiani omille paikoilleen.
Minä johdan teitä, kun te kuljette rukoillen. Älkää epäilkö, älkää arkailko. Minä olen teidän kanssanne. Aamen.